Hur var Janne? Hur var Mattias? Hur var Johis? Hur var Tomi? Hur var Tatu? Hyvä Jani! Metri Juhikseen! Hyvä Juhis! 5 metriä takana tulijoihin! Hyvä Matias! Ja kärjessähän mennään 9 minuutin vauhtia noin tällä hetkellä ja juostu on kohta 500 metriä ja ollaan edelleen tuossa 9 minuutin vauhdissa. Tästä kentällä tällähän on silleen helppo juosta 3000 metrin tasan 10 kierrosta. Ja Tuomas Ahola vetää aika selkeässä johdossa tätä perää. Ja sitten seuraavana tulevat Hyvä Jani, Juhis on vielä kannassa. Hyvä Juhis, 10 metriä jo. Mattias, 3 kaveria takana. Sitten Tatu Korhonen. Sitten hyvä Tatu. Jenni Keränen ja Rosa Kilpi. Heidi Kokko. Jorma Puurunen. Sitten palkintoja naiset keihäs. Voittaja on Sormunen Tohvejärven urheilijat 55-18. Toinen Milla Koskivähälä Livinga niittomiehet 40-90. 900 metriä tulee täyteen nyt. Ja tuonne takasuora alussa on tällä saralla täyttyy se tonni. Mutta siitähän jo saadaan mahdollisesti vähän viitteitä tuohon loppuaikaan, mihin se voi johtaa. Eli tuolla Hautahallin mainoksen kohdalla suurin piirtein. Noin 3.02. Hyvä Matias! Olette neljästä porukassa! Hyvä Tatu! Takana tulet on kaukana! Toista noin ja sitten seuraavalle ryhmälle tulee 3.24. Sitten seuraavaksi Tatu Korhonen 3.30. Veera Manteren noin 3.40. Ja miehet 17 keihäs. Siltä yksi tulos Aleksi Illikainen Alatarjo Pirkat 58-56. Hyvä Jani, Juhis tulee vielä takana. Hyvä Juhis. Hyvä Mattias Tumme, meihän vetää myös on paukkuja. Miehet 19 keihän tulokset. Tähän vauhtia on mennyt. Hyvä Tatu! Heikki Kuurola, Punaisen urheilijat 62-55. Ja ei muita. Ja järjestys tällä hetkellä edelleen Tuomas Ahola, sitten Jani Määttä, Juha-Matti Heinonen, Matias Kolmonen, Tuomas Ahola, Jaakko Kotaaja ja Jari Kirmunen. Ja vielä Enseliuska. Ja 16 vauhtia kuulin tuossa 3500 metrin väliajan, eli ihan hyvää vauhtia.
Ja 100 metrin päästä tulee... Tai kierroksen päästä tarkalleen ottaen tulee täyteen tuo... No Matias, tuleekähän vetämässä! Suora leili! 100 metriä menee eteenpäin, mistä lähdettiin. Naiset 150 metriä lopputulokset. Voittaja Katri Mustola, Kalajoen Junkkarit 18.35. Toinen Emma Fingerus, Rahe Vesa 19.80. Ja kolmas Sara Pudas, Alaviska Viri 20.54. Ja Tuomas Ahola tulee 100 metrin kuluttua sitten tuonne 2000 metriin. Ja 6 ja 10 on mennyt nytten aikaa ja kohta Tuomas on tuolla 6 ja... Tuomas, me mieluummin ettei! Älä mene siellä ulkona! Tuomas Ahola, sitten Jani Määttä, Juha-Matti Heinonen, kaksikko. Hyvä Tatu! Sitten kestää, hyvä kestää! Porukka, jossa juoksevat Matias Ilmonen, Tuomas Aho, Jari Kinnunen, Jaakko Kotajärvi. Hyvä! Paino, paino! 3 kierrosta jäljellä Tuomaksella tätä lähtöä. Hyvä Jani! Juhis on vielä takana! Paino, paino! Hyvä Juhis! Iske, iske! Matias Ilmonen, Jari Kinnunen, Jaakko Kotajärvi siinä. Hyvä porukka, jos otetaan... Hyvä Tume! Napsit vielä Juhikset kiinni! Paino, paino! Pojat jääpi! Matias, älä anna periksi! Ja vielä ehditään yksi palkinto. Liuska. Pojat 9 pituusvoittaja Juho Anttila, Limingan Iltamiehet 3.66. Toinen Teo Kuperi, Vaasa IS 3.25. Ja kolmas Eeti Mäkikangas, Limingan Iltamiehet 3.16. Olisiko tuollakin kiertä? Ja nyt näyttää siltä, että täällä jälkijoukossa rupes tapahtumaan, elikkä... Haastetta tulee! Hyvä Jani! Tuon Tume ottaa kiinni! Nyt pitää kiristää! Juhis, lähde vettää! Tume ottaa kiinni! Ota kiinni ne! Paina, paina Tume! Paina, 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 paina! Hyvä Matias, paina, paina, paina! Älä anna periksi! Ja sitten... Tuomas Ahola on kuulavan kilvasta lähtee hetken kuluttua viimeiselle kierrokselle ja aikaa on kulunut 8:40 noin ja näin Tuomas lähti viimeiselle kierrokselle. Hyvä Tatu! Varmaino! Seuraavana Jani Määttä, Juha-Matti Heinonen ottavat averellisesti mittaa toisistaan taas jälleen kerran ja takaa Tuomas Aho. Ja näinkö Jani Määttä? Hyvä Jani! Juhis jääpi! Paino, paino! Hyvä Juhis! Hyvä Jani! Juhis jääpi! Paino, paino! Juhis, iske, iske! Tumi ottaa kiinni! Hyvä Tumi! Paino, paino! Hyvä Matias! Paino, paino! Yks kaveri takana! Paino, paino! Näin maalissa kohta Tuomas Ahola, noin 9.34. Sitten seuraavana siellä kaarteessa tulee Jani Määttä. Kääntyy loppusuoraan ja sitten Juha-Matti Heinonen ja Tuomas Aho. Noin on 10 minuuttia mennyt, eli 9.57.
sitten Juha Heinonen ja sitten Tuomas Aho ja Jaakko Kotajärvi ja Matias Ilmonenhan käy kunnon. Paina, paina Matias! Noin. 10 ja... Hyvä Matias! Sitten Jari Kinnunen. Sitten taitaa tulla Tatu Korhonen seuraavaksi maaliin. Markku Nikkanen, Matias Tiirota, Tapani Kärjä, Lasse Moilanen, Kari Poutianen, Jarkko Paukkeri. Johdolla tullaan ensimmäinen kierros, mennään tuonne 54 sekuntiin, eli mennään 9 minuutin vauhtia suurin piirtein. 72 sekuntia, kun tullaan halpahallin mainoksen kohdalla, niin ollaan, silloin ollaan tarkalleen 9 minuutin vauhdissa. Ja sehän on aika lailla nyt, eli juuri ja juuri ollaan siinä 9 minuutin vauhdissa, ja sehän on näille nuorille herralle varsinkin ihan kovaa vauhtia. Samuli Hussahan kerkisi jo juosta tuossa hyvän 1500 se soololla 405 tuolla Kalajoilla, joten ihan hyvässä kunnossa Samuli on, ja nyt tulee kaksi kierrosta 1.47, eli sitä mennään sitä 4 minuutin vauhtia aika, ei anteeksi, 9 minuutin vauhtia. Ja näyttää siltä, että pojat olisi sopinut jonkinlaista vuorovedosta, koska vaihdettiin vetäjää aika sopuisaa oloisesti tuossa. Järjestys Nikkanen, Hussa, Tiiro, Kärjä, Moilanen, Poutiainen ja Paukkeri Jarkko. Samuli Hussa juoksee 19-vuotisissa, samoin Lasse Moilanen ja Jarkko Paukkeri. Ja nyt on aikaa kulunut 2:40. Eli mennään tuota 9 minuutin vauhtia
Eli tähän peliin näille miehille tosi hyvää vauhtia. Ja ensimmäinen 1000 metriä tulee tuolla täyteen. Tullaan sinne 3 minuuttia aika tarkalleen. 3.01 tai 3 siinä välissä, eli 1/3 on nyt juostu matkasta. Ja hyvin tässä tasaisena rintamana juoksijat pyöryvät sitten eteenpäin. Järjestys Nikkanen, Hussa, Tiiro, Kärjä, Moilanen, Koutiainen, Paukkeri. Ja juostu 3.50 juuri nyt. Jaha, ja siellä vaihdetaan jälleen vetovuoroa. Nyt on Samuli Russa jälleen vetovuorossa. Sitten Matias Tiiro ja Tapani Kärjä ei anna senttiäkään periksi, eikä myös Lasse Moilanen. Sitten Kari Poutiainen on tuossa kunnossa jojossa nyt tällä hetkellä. Sitten Jarkko Paukkeri. Ja juostu on 4:20 nyt. Samuli Hussa, Markku Nikkanen, Matias Tiiro, siinä järjestys. Sitten Tapani Kärjä, Lasse Moilanen, Kari Poutiainen, Jarkko Paukkeri. Ja pojat ovat pitäneet vuorotellen vetoa tässä kisassa ja tullaan, on juostu 6 minuuttia nyt ja tullaan 2 tonniin. Elikkä tuo 9 minuutin raja on nyt sitten vähän siitä karannut, elikkä tarvittaisiin 2.55 viimeinen tonni, jotta päästäisiin tuohon 9 minuuttiin. Elikkä maalin kohdalta jäljellä on 3 kierrosta. Ja ilmeet jo alkaa kertomaan kaikilta, että askel jo vähän tuntuu ja rasitukset on havaittavissa. Ja nyt näyttää siltä, että siinä on pieniä hajurakoja tulossa. Matkaa maaliin. Korjataanpa tuo äskeinen kuulutus. Nyt oli tuo 2 tonnia. Minulla meni vähän sekaisin tuossa, katsoin kellosta väärin. Ajattelin, jotta mennään tosi nopeaa. Elikkä ollaan vähän alle oli 6 minuutin tuo. Toivottavasti juoksijat ei menneet sekaisin tuosta aika-arveista. Elikkä 3 kierrosta on nyt jäljellä. Ja nyt Tapani Kärjällä on himenen seuraamisvaikeuksia. Kari Poutihanen tekee elämänsä juoksua todella. Turjasta juoksee Kari tällä hetkellä. Karihan liittyy seuraavasta muutama kuukausi sitten ja on osoittautunut erinomaisia juoksijakykyjä. Tapani Matias Tiiro. Kierrosta jäljellä ja 7:11 on mennyt aikaa. Ja kärjessä veilettää Markku Nikkanen, sitten Samuli Hussa, sitten Matias Tiiro. Ja nyt rupeaa juoksijoita painamaan jo erittäin raskaasti maitohappo, joka on samalla semmoinen suoja-aine, joka kertoo siitä, että elimistö alkaa rajaamaan vauhtia. Nikkanen, Hussa, Tiiro,
Matias on jo monta kertaa tuossa ollut niinku tipahtajan paikalla, mutta tuntien erittäin kovana rutistajana Matiaksen, muun muassa 800 metriä 1.53 juosseena, niin tästähän kehkeytyy vallan mainio ottelu. Ja 8 minuuttia täyttyy nyt. Ja näin mennään viimeistä kierrosta ja sitten Kärjä, Poutiainen, Moilanen. Ja nyt näyttää, että Markku Nikkanen lisää vauhtia ja pientä eroa kun tulee, mutta Samuli Hussa ei anna periksi. Näin pojat painavat siellä oikein kunnolla takasuoralla. Tästähän tuli mainio ottelu pojille. Noin, Markku Nikkanen on tunnettu armottomasta loppuvedosta, mutta niin on myös nuori herra Samuli Hussa. Nyt täyttää jo juoksut. Annetaanpa kunnon aplodit pojille. Pojathan taistelee niin kuin leijonat. Hyvä pojat ja Matias Tiiro on hivenen joutuu antautumaan. Näin pojat yhtä aikaa. Markku veti kyllä selkeästi uuden ennätyksen ulkoradoilla, mutta Samulista kyllä tosi reilusti. Sitten Tapani Kärjä. Näin maalissa. 9.3. Järvi loppuu.